Ja saisi myöskin liigassa maalitinen auki. Hood pistää palloa hyvin taka-alueelle. Pikkarainen pääsee palloon ja sieltä löytyy juuri mainittu Peter Claudley Michael, joka iskee Veikkausliigauransa avausmaalin. Ja todella, todella hieno erikoistilanne maali vaasalaisilta. Mutta jälleen pystysyöttö katkaistaan. Ja tämän tulee jälleen. Nyt tullaan hyvän näköisellä hyökkäyksellä eteenpäin. Laukaus tulee ja siellä se on. Oikeassa alanurkassa. 23. peliminuutti käynnissä. Ja Michael. Pitkänen avaa. Michael kiusanoa nurmea ja pääsee etupuolelle ja pääsee myös viimeistelemään. Jos tulee kilpailua hyökkääjän paikoista, niin Peter Michael vastaa huutoon ja käy liiskaamassa kauden kolmannen maalinsa. Livahtamassa nyt Karkosella, Michaelsella, Baskirov, molemmat vapaana, Michael! 2-0! Lindemann, Baskirov. Pääseekö vielä palloon? Kyllä vain! Paikka nyt on niin upea paikka, että se näkyy tulostaululla! Vepsu 3-1 johtoon! Viimeinen tilanne tälle jaksolle. Pallo pyörii maalin edustalla, nyt on paikka ja lopulta se laitetaan pallo maaliin! Peter Michael ei elehdy kolmannesta paikasta! Vaan VPS aivan tämän ensimmäisen jakson loppuhetkille siirtyy erikoistilanteesta 1-0 johtoon. Engström, Sawyer, siellä on Jalo, vyötää sillä kiinni. Hienosti Sawyer nousee tilanteessa korkeammalla. Paskiru pelaa linjan taakse, siellä on Peter Cole. Michael irti, pääsee yksin läpi ja sijoittaa varmasti pallon verkkoon. Vaasalaiset vieraat siirtyvät kahden maalin karkutielle. Kiitos Michael varmasti. Oppii siellä Michael ja sijoittaa kyllä kylmän vieläästi. Se oli tyly, se oli nöyryyttävä pikkuputti sinne maalin alakulmaan, oikeastaan melko keskelle. Jos nyt ottaa esimerkiksi vaikka nämä kaksi edellistä liigapeliä, niin sekä SJK:ta että Honkaa vastaan IFK pystyy pelaamaan ihan tasapäisesti. Hävisi kuitenkin yhdellä maalilla molemmat ottelut. Nyt tulee Peter Michael ensimmäistä kertaa vaarallisesti. Ja tämän enempää hän ei tarvitse. Kauden 9. on tosiasia. Pystyy jatkamaan. Nyt on Sawyerin paikka. Michael aivan vapaana taka-alueella. Peter Michael laukaa Vaasan palloseuran johtoon. Joukkueen edesottamukset varmasti nyt sitä ainakaan minkäänlaisen fanaattisen huutomyllyyn lietsä. Kun nyt tulee vielä Peter Michael. Michael ratkaisee tämän ottelun! 89 minuuttia pelattu ja Peter Michael vie Vepsun 0-2 johtoon. Ensimmäinen 4-5 on tulossa tiensä päähän. Peter Michael pääsee vielä tästä läpi. Ajoo Peter Michael vie Vepsun 2-0 johtoon. Pitkä avaus maalilta. Teppo Martinen avaa ja Peter Michael vielä tuplaa Vepsun johdon ennen taukoa. Sen myötä VPS epäsuora vapaa potku ja sieltä painetaan pallo maaliin. Peter Michael iskee kauden 14 maaliinsa kasvattaen oman maaliputkensa. Tiedä, että mihin. Millaiseen palloon hänen pituutensa riittääkin. Lindemann, niin nyt on Michael Lindemann! Ja kas näin se käy! Näin helppoa se näköjään on, kun sen osaa! Peter Michael! Pelaajat nopeaan keskusteluun ennen kuin tämä kenties ratkaiseva kulmapotku. Saadaan antaa, sieltä Strandvallilta lähtee, se tulee ihan maalin edustalle, jos nyrkkeilee. Michael, apu! Meneillään. Tyler Reed hyvin siirtää saalio siihen pikkunäppänä syöttö. Michael laukoo ja laukoo pallon maaliin. Peter Michael, Godly Michael siirtää VPS:n 2-0 johtoon. Ja se on Michaelin kauden 16. maali. Lampiselta heikko tatsi, Hytönen tekopaikassa. Maalin edustalla Peter Michael ja lukemat 11 ja 0. Nyt hukkaa pallon siihen, nyt sählää säilyy.
Strandvall. Strandvall pelaa sinne Peter Godley-Michaelille. Tästä pitää laittaa palloa pussiin ja Peter Godley-Michael upottaa pallon verkkoon. VPS siirtyy 2-1 johtoon.